Dodi, ja se on hip hei. Posti toi tuomasta iltalukemista, toisen puolen Suomen kirja. Mutta tehdään tässä viikonlopun aikana niin pieni esittelyvideo siitä, niin tossa on sitten vähän väkästen poistohommia ennen kuin Koskelle lähtee. Mut joo, tässä nyt laitetaan sitten niin noin viime vuoden haukipätkät tulemaan, niin saadaan pois ne kovot. Jep jep. Dodi, ja se on hip hei taas pitkästä aikaa. Pitkästä, mutta joo. Täällä taas joskus tuli aikoinaan käyty haukikalassa ja haukeahan sitä tuli, mutta katsotaan, onko täällä nykyään mitään elämää. No, saman tien akku tyhjäksi, se täys piti olla. Joo, siellä meni iso metsäpeura. Katoikaa karruko se on. Peura vain. Oh, ei ekalla heitolla mitään. Jatketaan harjoituksia. Dodi, katsotaan tästä koi. Hiljasta on. Joo. Koitetaan nyt tästä vielä. Kauemmas kannata mennäkään, kun eihän täällä ole eskaloja. Joku pieni hauki tossa säikytteli pikkukaloja. Ei sitä uistin kiinnosta. Säikkyy vaan tuossa. Ei varmaan näy kameralle. Ei syö vaan noita pikkukaloja. Oli siinä toinenkin hauki. Tossa on vielä se sama. Kyllähän siellä niitä on. Sieltä löytyy taas yksi. No. Minkäs kokoinen tämä? No, pieni. Virtaa on kuitenkin. No. Nyt ollaan siellä lumpeessa heti. Joo. On niitä siellä. Aha. Tullaanpas. Joo, semmonen pieni käfferi sieltä. No, siitäkin lähti rannasta. Pikkuhauki. Noniin. Juuri tuo hauki. Vielä. On niin pieni kaiffari, että menehän kasvamaan. Tuolla rannassa joku hauki säikytteli kaloja. Tämä on eri tapaus. Ihan rannassa ovat. No. Joki hauki. Virtaa riittää. Joo, mutta pientä vielä. Heitetään tohon, missä se äsken kävi säikyttämässä. Siitä varmasti ottaa noin ja irtos. Siitä se saman tien hyökkäs sitten. Salaatitkin siihen. No, otetaan uudestaan. Ei. Laiska kaiffari. No, ota. Miksi et ota? Siinä pyörähti. Tulee.
No niin, siitä ja irti. No. Vieläkö ottaa? Tulee. No ei se nyt ota, kun heinää tuli. Kattelee. Ei niin, ei. Tulee perässä. No niin, siitä kiinni. Älä mene sinne rantaan. Aha, onks tää jo vähän isompi? Toiveajattelu. Onkin se on pienikin. No, on se vähän paksumpi, mutta vähän turhan pieni vielä. Kanssa kaiffari kiinni. Joo. Voiko se tää samaa pikkukalaa? Aha, se on käynyt jonkun isomman hauvan suussa nähtävästi. On siellä yksi isompi hauki jossain. Jep. Tuolla on seuraava. Toi voisi olla jo vaikka ruokakala kokoinen. Noniin, ja irti. En tiedä onko. Katsotaan, ottaisiko se sieltä vielä. Noniin, siitä sitten. No. On näitä täällä. Eka ei mitään. Sitten joka heitolla melkein. Jep. No, nyt ei mennyt ihan kohteeseen. Noniin, ei tarttunut. Siellä tulee. Noniin, sieltä taas. Haukea joka heitolla. On se kiva. Minkäs kokoinen sinä olet? Tiedätte kyllä. Samaa sarjaa. Jep. Katsotaan, oliko se toisen, mikä kävi tuolla pinnalla, kun se oli olevina vähän isompi. Ei tartu. Ei. Vielä tulee perässä. Nyt taas jäädä matkalle. Toi voisi olla jo isompi. Jäljistä päätellen. Mihinkä se nyt jää? Tulee tuolta rannassa seuraava potilas. No niin. No. Tämä sitten säikytti sen, mikä tuota tuli se isompi. Tää on se äskeisen veli. Joo, samaa perhettä, samaa kokoa. Jep. Ai. Ja kohta on uistin silmässä. Ei leeposti. No niin. Ai. Ei tarttunut. Tuleeko perässä? Tulee. No niin. Ja irti. Isommat koukut. Ei voi. Isommat koukut laittaako? Nää vähän karkaa. Taas. Siinä on useampi hauki tossa koin. Noniin. Ja irti. Oi voi. Ainakin 2 haukea. Nyt on vähän turhan pieni koukku. Ei nyt mennä mehtään. Vielä. Tulee. Noniin. Siitä otti toinen nyt. Mutta ei tämäkään vielä ole ruokakalan koko. Pieni.
No, samaa koko luokkaa nämä. Jep, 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 jep. Koitetaan ottaako se toinen vielä sieltä. Ei ilmeisesti. Tulee. Ohi iski. Vielä tulee. Ei tarttunut. Vielä. Tule tänne. Siinä se vielä tulee. Nyt se jäi jo. Tiedätte kyllä, sama koko luokkaa. Joo, siinäpä ne sit taisi olla. Sieltä tulee vielä yksi rannasta. Noniin, ja kuinka sinä kävikään? Jep. Ne taas joku hauki tuli perässä. Tulee. Siinä se on. Pilkitään. Iske, mikset iske? No joo, ei kiusta pieniään tuo. Jep. Din. Terve kaveri. Mene syömään särkeä, niin kasvat isoksi ja tuut sitten uudestaan. Jep. Niin kokeilla löydänkö tästä se ehkä isomman hamman. Siinä joku pieni taas. Luonnollisesti. Ja nyt on siima kiertänyt kyllä aika huonosti. Mutta joo, semmonen siitä taas. Taas hauki perässä. Yritti iskeä. No taas yritti, no niin, siitä. Siitähän se sitten ottikin. Joo. Semmonen sieltä taas. Irtoppa iteen. No, kiitos. Aha. Siellä on. Ihan tuolla matalassa. Tossa se jossain on virrassa. Kyllä näy mitään. Aha. No, oli se. Ei oo iso sekään. On paljon kasvia. Noniin, siitä otti. No, pomppuviirishauki. Suun sillä auki. Mutta joo, ei ollut iso sekään. Jep. Löytyi joku pieni, siinä on toinen. Irtos ensimmäinen. Tulee. Ei näe minkä kokoinen se on. No, mihinkä se jää? No, ei se iso ollut. Eka karkku ja toinen ei ottanut. Jep. Siinä. Ja irti. Joo. Kuitenkin siellä joku kommentoi, että terota koukuttaa, laita isompa. Siellä on taas yksi hauki. Lähti perään, mutta sitten se vaihtoi pikkukalaan. Tuolla nyt on ihan varmasti. No niin, onhan sielläkin. No. Yrittää. No niin, siitä. Siitä seuraava kaifari.
Joo. Joo. Semmonen taas sieltä. Varminkin kala tuoksuu. Siinä olisi ollut ruokako hauki. Joku on syönyt suurimman osan. Jep. Tuolla nyt on ihan varmasti kaiffari. Noniin, onhan siellä. Huti vaan iskee. Noniin. Ei vieläkään. Tulee. Noniin. Terve kaveri. Joo, semmonen taas. Nyt mennään kyllä pienempään suuntaan. Jep. Siellä taas hauki jahtaa pikkukaloja. Siinä taas, noniin. Ai irti. Noniin, otti uudestaan ja irti. Tähän kaloillekin antaa mahdollisuus. Joopa joo. Nyt se tulee uudestaan sieltä. No. Älä mene sinne. Niin. Joo. Semmonen siitä taas. Kovalla purullaan on kala. Siitä oli tuolla alempana. Ottaisiko se? Tulee sitä joku perässä. Tulee. Vaan ei iske. Ei uskalla. Tuli se toinenkin. Mitä ihmettä? Siellä oli. Anna. Siinä oli kyllä useampi hauki. 2 ja sitten tämä. Tuntuu painavemmalta, mutta olisiko se savuhauki? Ei ihan. Jep. No, mitenkäs tässä koi? Onko täällä haukeaa? Ruokakoon sellaista. Ei taida olla sitä pientä. Siinä. Noniin. Ota. Noniin. Nyt voisi olla jo vähän. No. Venäjäti. On tää jo. Tai no, ei sanota mitään, eikö nähdään koko kalaa. No siinä oli, jos on ihan hyvä savuhauki. Ai. Noin. Jep. No, vieläkö sitä löydettäisi? 1 tai 2. Sieltä. Löytyyhän sitä kaiffari. Kannatti heittää täältä asti tonne, kun siinä on joku hakokin vielä edessä. Erittäin nerokasta. Näin se pitää kalastaa. Voihan voi. Uihan nyt jonnekin suuntaan. No ei tietenkään. Ei näin. Voisiko se nyt vaikka irrota sitten? Pieni kaiffari kai toi on. Pienihän se on. Ei lähde alaspäin, ei millään. Kyllä taas kannatti. Jep. Vieläkin oli hauki kaiffari. Kovalla purullaan ovat kyllä, mutta taas on tämmönen. Kyllä. Noniin,
Siitä nappas taas joku. Mitäs koko luokkaa sinä olet? No sekin. Sekin olisi. Tähän pitäisi ottaa kyllä se pitkävartinen haavi. Jep. Saataisiko se siitä millään? Noukittu. No. Ois muistan ensi kerralla ottaa se iso havi mukaan, kun sekin on siellä lammella veneessä. Niin ei tullut matkaa. Noinikkaasti. Hetki peitä otti taas. No. Mitäs koko luokkaa sinä olet? Kyllähän siitäkin. Ja maukkaat vileet saapi. Jep, no niin. Siitä olisi voinut saada maukkaat vileet. Joo, eiku uutta heittoa. Ja sieltähän napsahti seuraava kaiffari sitten. No. Tämä on kyllä vilekkala. Ja sitten on selästä kiinni. Ja sitten vaan kuvittelen. Siinä tää keppiä matkassani painaa niin paljon. No. Tulepas. No. Tule. Tänne päin. Äläpäs karkako. Ruokakalaksi. Jep. Vieläkö sitä muutama heitto? Koitetaan. Löytyisikö sitä vielä sitä isoa mammaa auki? Ois sitä kai jo iskenyt, jos on syönillään, mutta jää sitten toiseen kertaan.